Hyvät ihmiset, mä kiinnostaa tietää tässä aiheessa kuluttajatutkimus. Onko teidän mielestäni tänä iltana täällä Huppupallo-areenalla ollut kaikki kohdallaan? Ja teidän vastaus, onko myöntää, tai jätti vielä tämmösen mikroskooppisen pienen epäilyksen siemenen itämään vanhan Kelastisen sydämeen. Joten mä kysyn tätä vielä uudestaan. Onko tänä iltana Huppupallo-areenalla ollut kaikki kohdallaan? Kyllä! Tismalleen samaa mieltä. Tää on hieno ilta. Hauska, kun tulitte kuuntelemaan. Kappaletta on vielä hiukan jäljellä. Uskoiko se menee näin? Kyllähän me hauskaa pidettiin. Kaikki vanhat mestat kiehehtiin. Monia vaan ei ole enää. Musarikin kasvaa heinää. Iltaan voisensa päätöksensä, kun Rami iski huonon naisen. Toistemme perään huudeltiin, nämä täytyy tehdä uuden. Minulla tästä eteenpäin, aivan kaupungin ilmanen. Kyllä heidän silmissä sanomaan ei mitään.